Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me arvostellaan Ruotsin jalkapallon päätäntä, eli Allsvenskanin kaikkien joukkueiden tämän vuoden kotipelipai. Ja ensimmäisenä meillä on vuorossa Malmö-läisjoukkue Malmö FF. Tällainen baby blue. Hyvä väri tykkään. Puman paita sponsorina, tai siis pääsponsorina, toimii Volkswagen, ja tämä logo sopii tähän erittäin hienosti. Plussaa kauluksista. Tämä on ehkä ihan niin sopivasti, sovin tämä raidat tähän, annetaan 4 pistettä. Ja tosiaan pistetykset ovat 0, 1, 2, 3, 4 ja täysin 5 pistettä. Itse asiassa laitetaan 5 pistettä Malmö FF:n kotipaidalle. Seuraavana meillä on vuorossa Djurgårdenin kotipaita. Ja tästä näkyy, että täällä on hihassa ja Stadium hihasponssina ja etuspääsponssina Mobil. Sitten täällä on mitä? Nordic Wellnessi tuolla. Joo. Raitaa. Kohtalaisen OK-paita. Annetaan 3 tähteä tänne Djurgårdenin kotipaidalle. Seuraavana meillä on muodossa Sirius. Tää näkyy, että täällä on Big Constructia, Stadiumia, jotain random sponssia. Tästä on aika yllättävän heikko kuva. Järkyttävää, näin sovi. Olikaa tuo stadium, tää muuten olisi hieno, mutta tuo stadium pilaa tän koko näin suuren, eli annetaan arvostelaksi kaunuksesta ihan ok, mutta napitus ei sovi, jos 3. Jos tässä olisi tää napitussysteemi olisi vähän parempi, vähän vaikka mustalla, niin olisi pirun siisti, mutta kun ei ole. Ja sitten myös tää stadion pilaa vähän, joten annamme 3 tähteä. Seuraavana meillä on vuorossa Aikin kotipaita, missä lukee True Colors. Niin hitto, Stadiumi ja Craftori ja Nike logo. OK paita, siellä ne 4 tähteä, sanoisin, että tämä painan arvio. Seuraavaksi meillä on Hammarbyn kotipaita vuodelta 2024. Ihan ok, Craftia ja Projoppia. Jotain. Tästä voisi myös vähän jotain oppia ottaa tuo Norwich. Ainakin noitte kaulukseen ja resoreiden kohdalla, mutta perus 4. Hyvä paita, 4. Sitten on vähän ongelma, meidän ei löydy mielpyyn näköjään paitaa. Otenka. En tiedä. Mutta jatketaan eteenpäin. Seuraavana meillä on Göteborgin kotipaita. Tuossa on Craftin logo ja Serneken logoa. Kohtalainen tulee vihin vähän huojikoo. Paita. 3 tähteä. Ei muuta. Erikoisuutta. Sitten seuraavaksi meiltä löytyy Brommapoika. Oho, tää joukkaa. Tää on hankala taas, ei löydy oikein promopoit. Karnankaan tän kauden pelipaitasta oikee kuvaa. Mutta jatketaan eteenpäin. Seuraavana meillä on Gaisin H-kotikitti, missä on kotikittelipaita. Missä on Juunin logo tällä aikana. Ja resori tai tuo kaulus on hieno. Sellainen
kolme tähteä antaisin ehkä Gaisille arvosanaksi. Seuraavana meillä on Halmstad, ja kotikenttä, missä on Framotin logo. Mitäs tästäkin mieltä? Aika järkyttävä. 2 pistettä Halmstadin kotipuolelta. Ja seuraavana meillä on Elfsborgin kotipaita, jossa Sporbanken Sjuhradin logoa. Putin ja Umbroa Effektiiviä ja Pro-gruppenia ja Pro-gruppenia ja Elfsborgia. Järkyttävä 2 pistettä tai tähteä. Miten sen nyt ottaa? Seuraavana meillä on puolestaan Kalmarin kotipaita. Tulee vähän etäisesti mieleen Arsenal Kalmarista. Mitä järkyttävää. Tää. Mikä ei... Tällaiset valkoiset suojatien viivaa. Tuolla oli saanut jopa ehkä... Neljä tähteä. Ja tosiaan tässä oli kaikki meidän, kaikki Allsvenskan joukkueiden kotipaidat, mitkä nyt löytyi joku järkevä kuva netistä. Suurimmassa olisi löytynyt, mutta pari jäi joukkuetta jäi niin kuin, ettei löytynyt. Eikä tässä ensi viikolla meillä tulee todennäköisesti video, missä me katsotaan, miten meidän jälkeen kun sen lohko vai ihan meni. Ja ennustetaan pudotuspelit. Mutta siihen asti, niin kuin aina, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa.